ding dong. Täällä Kaskisissa eletään euroviisuhuumaa. Niin ravintoloissa, kodeissa kuin kouluissa valmistaudutaan tätä iltaa varten ja koko viikonloppua varten. Mitenkä tämä liittyy Kristaan? No, se on niinku hääkakku. Mitä tässä kaikkea on? Tässä on styroksia, tää pohja, ja sitten siihen on laitettu kangasta ja tällaisia paperikukkia. Mitä mieltä olet Kristasta? Hän on hyvä, ja mä tykkään hänen nämä laulut on hyvä. No, ding dong, ding dong, ding dong. Kristan Märimii-tunnelma näkyy katukuvassakin. Sydämiä ja tylliä on levitelty talojen ovipieliin. Sisätiloissa pöydät on katettu ja parhaat pukineet otettu esiin. No, Krista on ilopilleri ja semmoinen hyvän tahdon lähettiläs, joka tuo sitä hyvää mieltä kaikille. Et jokaisessa kaupungissa pitäisi olla yksi Krista. Kyllä, ehdottomasti. Positiivisuus, energisyys ja aivan vallottava persoona. Kristan vanhassa kesätyöpaikassa on kehitelty laulajan luonnetta kuvaava kupliva nimikkojuoma. Todelliset euroviisufanit, kuten he tässä, matkaavat itse paikan päälle Ruotsiin kokemaan kisajännitystä. Kyllähän se innostaa, että onhan se aivan mahtavaa, että hän on niinku täältä lähtöisin, niin sitten vielä enempi, että vau, että pienestä pikkukaupungista ja näin, niin ihan kiva. Ja mun mielestä nyt Suomella on aika hyvä tämä edustaja, tämä Krista, että ei tarvitse ainakaan niinku hävetä, tai että tuota niin, on hyvä esittäjä ja esiintyjä ja hyvä biisikin on kyllä.